Otetaan vähän lähikuvaa. Jyrin pizza. Kerro vähän tästä pizzan making of. No ideahan lähti siitä, että me löytyi pizzan pohja. Me löytiin siihen vähän tomaattipyrettä päälle. Siihen laitettiin vähän tämmöistä kinkkua. Sitten siihen päälle kebabia. Kinkkua mukaan meni liikaa poikien mielestä, mutta ei pidä paikkaansa. Se on kyllä ihan totta. Ja on saatanasti täytä. Sitten unohdetaan uuni hetkeksi aikaa. Ja joo. Tämä on lopputulos. Mikä on tuntuma pizzasta? Tulkaa meidän varastoon töihin, niin opitte kiskomaan noitakin toppeja. Eka ostetaan niitä pieniä. Olosuhteiden nähden, niin... No, sanotaan, että... Hiljaa vasten kerrallaan siitä tölkistä ja sitten puoli. Olisi voinut voitella olla vähän parempi, mutta... Sitten ollaan all bros. Olosuhteiden nähden meni ihan kisa ihan hyvin, että... Että vaikka vähän epäonnistuttiin, ei mitalia ei tullut, mutta... No mitäs tästä eteenpäin? No, ei kai tässä muuta kuin perseet tolalle ja sitten jatketaan siitä. Katsotaan vähän ketä kaikkea täällä on. Siellä on Lauri, siellä on Samsa, siellä on Jyri. Siellä on isäntä itse. Kyllä. Kuvaa Koselin tummasta. Sitten ei enää paljon jää vielä tästä. Toisella käsipaketissa ja toisella niskatuki. Laittakaa nyt vähän kannua yhteen siitä nyt. Niin. Noin. On se hieno. On se hieno. Lauantai. Lauantai tulee huomenna. Ei, nyt on liikettä, nyt on liikettä. Lauantai. Ei oo kyllä hirveä hääviä, mutta mitä sanot? Ei ole todellakaan, tää on vähän kauheita katseltavaa. Vähän niinku Suomen lääkityksiä, jäikköpeliä. Tää on melkein yhtä hirveätä katseltavaa kuin tuo Lauri. Lauri on mies. Lauri taisteli. Mut siis Lauri taisteli saunasta. Länsi-Suomi. Länsi-Suomi. Peukalla pystyssä. Jää. Yeah. Ei tuli ihan tuli puolestaan. Tuliko? Nyt onko nyt? Nyt tuli lasittuva. Yeah. Joo. Etelä-Suomi. Aika hiljasta pitää. Tää on loutettua. Kolmas on tuolla vessassa. Joo. Tässä on toinen. Tää on kyllä, tää Laurin asento on kyllä jotain. Aika käsittämätöntä. Tää on niinku, tää on melkein niinku 6-1. Jos olisi jenkkien puolella, niin tää olisi niinku tän näköistä. Joo. Sitten se kolmas on tuolla kusella. Käydään kattois vähän. No ei käydä, saatana. Ei enää kiinnosti. Joo, mut siis... Sieltä tulee kolmas Prisman palloja takaa. On niinku Jumala pesästä, että se kun nuolee vaan kraana, niin se on sille sille. Jumalan armosta, on, Jaakko. Jaakko. Tohon noin, tohon nyrkki. Jää. No niin, me ollaan täällä Jyrin keittiössä tänään. Tehdään tänään kotitekoinen kebab. Itse kläpän on tässä. Sano jotain. Eukori. Sala ala jutku. Tuleeko murek? Niin. Mitä? Uuteen nousuun. Eikö maista? Ei vielä. Aika laaja tää kuva. Joo, onko mitään sanomista sukupolven nuorille? Älkää ikinä joku kaljaa. Kaljaa. Viinaa saa jo. On aika letkeä veininki tää. Älä Samsa tipu. Tuolla on alkanut ryppäämään. Joo. Jaha. Tarpoo tänne. Hanke. Voi vittu, täällä on lunta. Veik. Näytä mitä se toi. Kato sinne se uppoo. Kato miten hieno tie ja uusi. Kato miten hauskaa se on. Siellä se lyvyä. Siellä se. Kuinka syvällä ne on ne kalat? Ei kuulla tietty yhtä. Kyllä. Ne on vähän pakastuneet ne kalat. Tuo kalat tavoittaa tuhkia. Lämpiä tuolla.
Siika! Siika! Siellä on! Odota! Mistä ruus? Nyt otetaan kuvat. Affen! Odotetaan nyt. Oi. Nyt ylpeä. Länsi-Suomi johtaa 2 grammalla. Oi. Kyllä nyt on kyllä hyvä paikka. Ja sanottiin, että nykki. Jyri Klavantti, hyvä paikka. Laitetaan takas. Ei, se suoraan. Suoraan, katso nyt tuonne. Jyri Kepa. Mikäs biisi se oli? Eikö se ollut It's, it's a Beautiful Life? Koillaan vähän muita. Hommat läs toimii. Pitkitään vähän tätä pelivälitystä tässä. Tämä on pikkuhokki. Meidin pihan. Porvo. Erittäin suosittu lukee Popular tosta. Ammattilaiset luottaa tähän malliin. Ei särki. Sosiika. Sosiika, totta kai sosiika. Se on vaan se vittunut särki, saatana, herra jumala. Se on se voitto kala tällä hetkellä. Sillä mennään farmitiimit säälänsä johtaa. Luottamaan koko kauden treenon tätä tilaisuutta varten ja nyt alkaa valmennus ottamatta vastuun. Joo, tuntuu hyvältä. Täällä farmitiimit säälänsä todellakin panokset alkaa koventua. Joo. Kalat isonee vaan ja miehet alkaa niinku olemaan täällä aika fiilikissä ja osa on, osa ei. Täällä ei mikään välineurheilu panosteta, vaan se on se taito, mikä ratkaisee. Se on kyllä totta. Jotain kuva. Herra jumala, näytä Fisu esiin! Haapalan särki perkele, koska luo. Taas toiseksi isointa tänä päivänä. Anteeksi. Käydään katsoa se Jaskan kala. No, se on ihan paska. Tuolla pilkkiä reisien väliin hierasi. Herra jumala. Tämmönen hirviö, se tuli.